Morjesta ja hyvää Suomen luonnonpäivää tälleen jälkikäteen. Täällä ollaan reissussa Mäntyharjulla tällä hetkellä Matkoslammen laavulla. Tänään ei ole ehkä ihan niin hieno keli mitä eilen oli. Oli aika lämmin keli, 20 astetta vähän päällekin ja aurinko paisteli. Meillä jatkuu bikepacking reissu täällä Mäntyharjon Repuvesi-suunnalla. Ja siinä on Rupinen ruuheni, jolla olisi tarkoitus jatkaa vähän päivitettyä kampetta viime reissuista. Tässä oltiin jo ensimmäinen yö ja saa nähdä mitä loppuviikonloppu tuo tullessa. Meillä on lauantai ja sunnuntai tässä vielä aikaa täällä pyöriskellä ja mielenkiinnolla ootan miten paljon tuolla tällä erää hirvikärpäsiä tuolla lepikoissa pyörimässä. Matkoslammen laavu siis, tää on aika mielenkiintoinen paikka, voidaan vähän tsekata tätä. Tää on tämmönen luksuslaavu, meikäläinen ei ole ainakaan tuolla Karjalasuunnilla tottunut tällaiseen. Vesipiste. Sitten meillä on aurinkopaneelia. Ja aurinkopaneeli tuottaa sitten virtaa valaistukselle. Siinä on sähkökaappi siinä ja siinä on auton tupakan sytytin pistoketta ja siinä on USBtä ja toista USBtä ja niin edespäin. Tuossa pienessä koppisaunassa tosiaan saunottiin ja siinä oli pari saksalaistakin sitä hartauella lämmittämässä eilen illalla, että kyllä sinne sekaan mahtui sitten, vaikka piensauna onkin, 4 henkilöä tohon niin kuin hyvällä järjellä mahtuu. Miehillä oli vähän ehkä suuri hinku tunkea niin täyteen se tulipesä puuta, että se ei oikein palannut kunnolla, niin se veti joko hormin tukkoa tai jotain muuta, että se työsi savua sisään. Mutta se on semmoista, kun kovalla hartauella pitää saunoa 5 litraa kaljaa pois tuosta kegistä tuosta pöydältä maleksimasta. Joko se karttaa kattelit, että mihin suuntaan me jatkellaan? Joo, kyllä se alkaa selkeytyä siinä. Olet tässä täpäällä. Tuossa oli tuo Mouhussa taistelun muistomerkki. Joo. Siellä on joku suuri Mouhun taistelu käyty. Eli sitä oltais menossa tsekkaamaan. Jos käytäisiin siinä ekkaan näistä lähettäisiin paineille takaisin etelään. Joo, ei siis käydä tuolla Mäntyharjulla asti. Tää on enemmän painottunut nyt tonne Repovesi-alueelle tää meidän tämänkertainen reissu. Haluttiin vaan käydä tää sauna tsekkaamassa tällä laavulla, kun olin saanut fillaripäiväkirjan Jaskalta. Jaskalle terveiset. Jaskalta siis hyvän vinkin, että siis sen hänen tekemänsä videon kautta bongasin vaan lähinnä, että tää on hieno paikka ja halusin itekin käydä tsekkaamassa. Kiitokset Jaskalle vinkistä. Hyvä paikka. Suosittelen muillekin. Pitäkää vaan paikka siistinä, että vaikka täällä onkin huussit ja vesipisteet ja roskikset ja hyvä puuhuolto ja sauna, niin ei tällaiset paikat tuu jatkossa pysymään pystyssä, jos ei näistä pidetä huolta. Että jos näitä ryöstö käytetään ja roskataan ja muuta, niin ei tällaisia tuu enää tulevaisuudessa. Tää on ihan todella harvinaista, että tämmönen on niinku tehty viimeisen 10 vuodenkin sisään jonnekin tänne. Vitti kun on nahkahanskat, niin ei saa yhtään suoloja näistä. Periaatteessa vaikka muistomerkki kuin muistomerkki, niin idea on aina sama, että kunnioitetaan sitä, jonka muistoksi on asetettu, mutta kyllähän tää on sen verran jyhkeä, että näkee, että tässä on kyllä kunnioitustakin sit sen mukaisesti. Ja kuten tuossa just äsken puhuttiinkin, niin onhan tää miljoona muutakin, että täällä on tää puuriviistö. Onko tää muuten itse asiassa lehmusta? Näyttää tuo lehtilehmukset. Mie Lappeenrantalaisen en lehmusta tunnista kunnolla. Paraskin erämies. Ja Lappeenrantalainen semmonen vielä. Mouhun taistelun muistomerkki tää on. Siinä näkyy sitten enemmän maanpuolustusasioista ja taktiikasta tietäville
hieroglyyfiä sitten, että miten homma on tapahtunut. Kutittaa kyllä siihen malliin, että on muuten hirvikärpäsiä on jonkun verran. Joo, niin tarkoitus on. Ootan innolla noita pari viikon päästä alkavia metäystyskeikkoja. Mutta nythän nää taas tiedetään. No, olkoon siellä ei löytynyt. Kastautumiset niin sanotusti. Se on sen verran puinen tuo kettu, että jää tikkuja sormi, jos se liittää. Repovesi. Repovesi. Näitä riittää. Joo, kiitos. Ole hyvä. Täällä päin ketut näköjään käyttää kaivopumppua ja meillä ne vaan makaa Kuutostien vieressä ottamassa lepiä. Aika perus koskenlaskija ja ruisleipä. No niin, halpispussipastoja välillä eikä aina mitään premium blowbondeja tai realturmatteja. Tää on sitä kun tehdään vedestä ballistista. Tässä meillä on kahvia. Mallia länkkärikahvi. Lusikka kelluu, niin se on silloin hyvä. Se on jännä. Tarpeeksi jäykkää tavaraa. Itse asiassa yllättävän hyvää kyllä. Oikein mokkaista. Eli matka jatkuu ruokatauon jäljiltä Olhavan suuntaan kokeen. Kyllä. Tuonne. Vasemmalla. Kyllä, eli Olhava. Täällä nimittäin ihan mihin sattuu pääsee pyörällä ajamaan, niin on mentävä sillä mitä on. Kun ei voi valita, niin ei tarvi valittaa. Näin. Noniin, eli Olhavalle. Ja heti kun matkaa jatkettiin, niin meillä on siinä tämmönen mielenkiinnon kohde. Tämä ennallistamispoltto suoritettu kesällä 2016. Lukeeko siinä määrästä mitään? Ei lue. Varmaan muutama jalkapallokentällinen. Repovesi kuuluu valtakunnalliseen palojatkumoalueiden verkostoon. Kyllä, selvä, mitä se ikänä tarkoittaa. Osaan jotenkin mielessäni kuvitella, että niitä pitää olla tietyn välimatkoin näitä tällaisia poltettuja alueita. Joo. Että eläimistö, eliöstö, joka näistä elää, niin ei pääse rajoittumaan liian pienille alueille, vaan ne saa enemmän luontaisia elinympäristöjä. Joo, se on kuin tuomiopäivän jäljiltä tää maisema. Tossa käytiin pyörähtää tuossa Olhavan laavulle. Olhavan laavu. Ja nyt ollaan tässä alhaalla ja No täällähän onkin kaikki sopivasti. mikä on ihan oikein. Hyvä paikka tässä. Kyllä. Niin nyt ajatuksena, että jos peruutellaan pikkasen, tuolta löytyy Eli se Mustalammin vuori, se näkyy alapaikka. Mustalammin vuoren torni. Kyllä. Se voisi olla seuraava piste, missä käydään ja sitten mahdollisesti sieltä jatkella tätä eteenpäin. Ja tuolla on Kuutin kanava, missä myöskin käytiin eilen. Ja niin siinä olisi seuraavasti tämmöinen nuotiopaikka ja nuotiokatos, minkä läheisyydessä sitten pitäisi pystyä Kyllä. majoittumaan. Niinhän se nyt taas olla, että nuotiopaikoilla saa leiriytyä. Kyllä, täällä on ainoastaan 2 avointa laavua.
josta toinen on tämä olhava ja sinne toiselle ei pääse pyörillä menemään ollenkaan. Kyllä. Kaikki muut on pelkkiä nuotiopaikkoja. Niin. Ja tuohan missä me eilen oltiin, niin se ei ole tietysti kansallispuiston alueella. Niin. 10 kilsaa kansallispuiston ulkopuolella. Kyllä. No eli lähdetään sinne ja katsotaan mennäänkö se tornille vai mihin mennään. Sinne suunnille. Ajettiin pyörät tuohon varsinaiselta ajoradalta niin sivuun. Tästä tulee tämmönen pisto metän puolelle ja menee polku tonne näköalan torniin. Ja tänne polkuun nyt on vähän hankala tuoda noita pyöriä, niin jätettiin ne tuohon ja sinne torniin menee muut merkatut reitit. Joten hyvässä lykyssä tää mitä me mennään niin ei ole myöskään mitenkään äärimmäisen liikennöinti, että voi melko hyvällä omalla tunnolla jättää pyörät tuonne. Mutta tietysti nuo tärkeimmät arvotavarat pitää ottaa mukaan. Ja saman tien iski hirvikärpästä myöskin kiinni. Että toi olhava tuolla. Tuo tuossa vieressä. Niin. Voi muuten hyvin olla. Mitä mieltä? Kannattiko kiivetä? Joo, kannatti. Huipulla tuulee. Kyllä. Tulikin heti paljon viileämpi. Niin. Äsken oli hirveän kuuma. Joo, hiki valuu. Hillitön jälkihiki mäen polkemisesta, niin täällä sit pääsee viilentymään. Varmaan eilinen sen verran vähän kuitenkin jaloissa painaa, että tietää polkeneen sitten tulee näitä ylämäkiä. Jokos mie sanoin, että kui ihanaa tää on tää Avid PB7 ja kenttähuolto. Tää on niinku ihan järjetön tää ohjesääntö tässä, että tää puoli liikkuu pelkästään. Tää ruuautuu sisään, kun tää vetää niinku näin. Joo. Niin, tää niinku taittaa tätä Joo. jarrulevyä jarruttaessa. En tiedä logiikkaa, mutta se on ihan virallinen valmistajaohje. Tää on vähän tämmöstä, tän takia mennään sitten PB7. Nää on oikeesti vähän hankalat säät. Joo. Sitten kun tuolla kahvapäässä rupeaa tuntuu hyvältä ja täällä ei kihnuta, niin se on siinä. Olkoon se tyyli mikä on, että se on vähän niinku freestylina sit säädetty. Niin. Ei tässä ole mitään tolkkuu tässä koko touhussa. Ja nyt se hinkkaa taas. Äsken se ei hinkannut. Joo, kyllä se nyt onneksi kestää kun vähän räpsyttelee, mutta se on varmaan peltin jousi kuoleutunut siellä palojen välissä niin pahasti, että pitää ostaa uudet palat vaan. Se ratkee sillä. Vähän voisi ehkä laittaa öölinkiä noihin ketjuihin. Vaikka minusta kyllä tuntuu, että se vaan kerää likaa. Jos huomennahan myö ihan hirveän pitkiä pätkiä kuitenkaan ajeta. Väittäisin, että alle 10 hihasta. En rupea laittaa öölinkiä ketjuihin. Jos meillä olisi huomenna täyspäivää ajamista, niin sit voisin laittaa. Menkö nyt tuolla. Iltahuolto tehty.
Nikos Kofeinos. Huomenta vaan. Kuutin kanavan toisella leiripaikalla heräilemässä ja majoitteet on jo suurin piirtein purettu, aamupalakin ängetty naamariin ja päivä voi alkaa. Käydään katsomassa se Lapisalmen riippusilta, jos päästään sinne asti. Siellä soi kellot jo, kelle kellot soivatkaan. Ja se on siis jo sinne Lapisalmen riippusillalle ei mene maastopyörille sallittua reittiä, niin pitää vähän miettiä, että mistä sinne mennään, tunkataanko, kävelläänkö vai mikä se homman nimi sitten onkaan. Ja katsomaan vielä yksi. Oliko kansallispuiston ulkopuolella muuten se viimeinen näkötorni? Kyllä. Joo, alueen ulkopuolella. Joo. Niin käydään tsekkaamassa näkötorni vielä loppuhuipennukseksi. Tää on aika rento reissu nyt ollut ja pidetään se loppuun asti myöskin semmosen, että ei perästä liikaa. Otatko sä vetovastuun tällä kertaa? Voin ottaa. Tulee, menee! Veto! Katoin vielä silleen taaksepäin, että olisiko kuinka kaukana ja sit sanoin. Joo, tää on ihan kiva ylläri täältä vetää käteen niin sanotusti tuolla, että siinä olisi huollolle vähän vinkkiä. Pitää ne laittaa sähköpostia, kun pääsee kotiin. Ei käynyt äsken ihan hirveän kaukana, ettei ollut kämmenessä terässäikeet. Viiltosuojahanskat pitää olla. Kyllä. Kansallispuistossa. Jakkarilla. No ampiainen ei ihan hirveästi auta kyllä tätä nostosuoritusta. Seikkailuurheilua. Joo, hiljasta pitelle. Se on muuten semmonen juttu, että ei olla väärässä paikassa. Se silta ei enää ole täällä vaan alkuunkaan. Jos sanoo, että Lapinsalmen silta on poissa käytöstä, niin se on niinku jopa vähän alakanttiin sanottu. Että Lapinsalmen silta on poissa. Jotkut on ollut kesällä aikamoissa vaaratilanteessa, kun olivat jostain syystä sitten menneet liialle isolla porukalla sinne hengailemaan sinne sillalle. Ja sieltä oli sitten jommasta kummasta päästä yksi betoniin injektoitu tai ankkuroitu kiinnike sitten ottanut ja pettänyt. Ja se oli osittain niinku romahtanut toiselta puolelta, niin kuin Indiana Jonesissa konsanaan. Se silta, että siinä oli aikamoisessa vaaratilanteessa ollut, etteivät puonneet tonne. Tuo ei välttämättä mikään kiva kokemus ole tuollaista matkaa veteen tippua, läsähtää sinne hallitsemattomasti sitten rinkkaselässä. Ei ole ehkä niinku kivoin mahdollinen uimahyppy kyllä. Et onneksi selvisivät ilman vahinkoja. Siihen ota kantaa, oliko omaa tyhmyyttä vai tietämättömyyttä vai välinpitämättömyyttä se, että menivät sinne sillalle, mutta minun mielestä se on pääasia, että selvisivät ehinnahoi siitä ja silta on kunnostuksessa nyt sitten. Ei se varmaan sama silta on viety kunnostettavaksi mihinkään, myös tuntuu, että tähän rakennetaan uusi silta, mutta kumminkin pääasia, että kaikki selvisi ehinnahoin ja toivottavasti se nyt
opetti joillekin jotakin, että ei niitä turhaa ole rajoitettu, että tietty kapasiteetti jossakin sillassa tai tämmöisessä rakenteessa. Lähdetään tsekkaamaan vielä näkötorni tästä tämän jäljiltä. Pyöräthän me jätettiin jo parkkipaikalle, koska tänne ei saa pyöräillä, tää ei ole pyöräreittiä. Tultiin kävellen tähän rippusillalle edesmenneelle sellaiselle. Joo, mut sitten näkötornia. Kyllähän se nyt Anninakin pitäisi tajuta, että jos hän Nouskamme valoon. Jodi. Tuossa äsken toiset kävijät ties sanoo, että niin varakas herra nimeltä Elvig on joskus aikanaan sitten rakentanut tällaisen torni, että saa näitä laajoja mettiänsä, mitä tässä on ollut vartioitavana, niin tuijotella täältä yläilmoista ja katsella, että missä palaa, että lähdetään pistää palot sammuksi, ettei arvokkaat metät palaa maatasalle. Ja sitten vanha kunnon sormella osoittelu horisonttiin. Siellä taitaa meidän arvioiden mukaan tuolla järven takana näkyä Olhava. 2 euroa tästä pääsee maksamaan, koska tämä on Lions Clubin ylläpitämä huoltama systeemi nykyisin. Ja eipä se nyt minun mielestä paljon ole paikallista elinkeinoa vähän tukea sitten tämmöisestä. Nopeet loppubriefingit tästä. Kiitoksia reissumiehelle reissusta tuohon käteen. Oli kiitoksia hyvä itse kommandolle. rento pieni viikonloppureissu läskipyörillä, bikepacking meiningillä, repovedellä ja päätettiin tähän Rudolf Elvingin metsäntarkastus palotarkkailutornille. Vanha vuorineuvos. Kyllä, vuorineuvos, kukapa muukaan, se on sitä Olhavaa katsellut, kun se on senkin alueen ilmeisesti omistanut aikana. Ei jäänyt yhtään haittaamaan, että päivämatkat oli semmoista 20 maksimissaan oikeastaan varmaan. Hyvä maku jäi suuhun kyllä tästä hommasta ja erittäin hämmentävä ja mielenkiintoinen kokemus olla toisen sisällöntuottajan kanssa samaan aikaan ulkoilemassa, että se meni paremmin mitä luulin. Niin, hämmentävä kokemus ennen kaikkea. Ennen kaikkea. En tiedä mitä ajatella tästä. Kyllä. Mutta joo, siis samat sanat. Hienoa oli niinku olla samalla aaltopituudella olevan henkilön kanssa reissussa ja nimenomaan reissussa. Että se avaa niinku tietyllä tavalla mahdollisuuksia sitten tehdä sitä sisältöäkin yhdessä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sivuttiinkin, niin tietää sen toisen tuskan siitä, mitä se on välillä se homman tekeminen siellä. Kyllä. Vaikka kyllä tästä tietenkin nautitaan, ei tätä kukaan muuta tee. Seuraava kerran reissaillaan taas jossain muissa merkeissä. Päätetään tältä erää näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin. Ei muuta kuin morjens. Moro. Eikä se ole hyvä. Turpa kiinni ääniraita pilalla. Näin siinä sit käy. Mulla on hirvikärpänen kainalossa. Vetoo! Mikä tää on? Liiketunnistimella. Osaan myös puhua. Ja Laavujen Hiltoni. Ei voi muuta sanoa, mutta ihan mukava. Tänään oli melko kuuma ja hikinen päivä.